ja se on tämmöinen numero 75, Lagotto. Eli ja Martta Koivusilta Rainkoirkerhoa edustaa myös tämä pari. Meilläkin oli ihan hyvä siinä kolmoshyppy siitä ja siinä piti vähän keskustella, että tämä on seuraava. Tässä on aina semmoinen, tullaan vauhdilla tuonne kepeille, niin siellä monet koirat sitten vähän eivät tuumaa jarruttaa tuonne ollenkaan. Me nähdään aika paljon noita keppien kieltovirheitä tässä näin. Ja noin, seuraavana siellä sitten lähdössä 76 Border Collie.